Eli nyt ollaan menossa katsoa Staminan treenikämppää ja pojilla on ihan oma pirtti täällä keskellä Leminkorpea. Sisällään, kuten tässä tapauksessa uskoisin, että ihan vastaavanlaista näkymää, ei jokaisessa kyläpahasessa ole, mutta Lemillähän tämmöinenkin löytyy. Siellä on hattuja, meidän hattukokoelma, koska hatut on hauskoja. On siellä myös varmaan housujakin, mutta hatut on tällä kertaa varmaan hauskempia ja niitä on paljon, niitä on festivaaleilta kertyy siinä, jos on tällaista koppalakkia. Meillä on niin iso pää, että näin minun päähän menee, mutta ei voi näyttää. Pistetään tuossa, meillä on tämmönen... Onko se sun lemppari? Vaaleanpunan. Se on varmaan näyttää. Pistetään tälle Rodriguezille päähän. Ei ole ihan niin säädyttämässä kunnossa. Sitten teillä on vähän tämmöistä naisten alusvaateosastoa. No joo, kyllähän sitä aina kato rokkihommissa. Niihinkin sit noihin alusvaatteisiin törmää, varsinkin lavalla, että... Siellä, jos jollain on ollut kuuma, niin hän on sitten jostain syystä päättänyt niin luovuttaa meille tämmöisen niin kuin vaatteensa. Ja mehän emme roskiin niitä heitä, vaan pistetään ne näkyville, että niitä voisi ihastella. Tuossa on kielto. Ei alkoholia. Mehän emme alkoholia käytetä. Tuolla on maksa. Purkissa. Sitten saimme... Yhteensä 4 kappaletta tällaista Finnish Metal Awardsista 2008. Vaarallisia, teräviä, kaatuu helposti. Täällä takana on sitten se kuuluisa Lemin kello, painava plakaatti, mikä saatiin Lemin kunnalta, niin kuin työstä, tämmöisen lemiläisen rock- ja heavy-kulttuurin edistämisestä maassamme. Sitten on meikäläisen räkki sydämi, siinä on 2x5150, josta toinen on niinku Amerikan malli, eli siihen tarvii ihan niinku tämmösen muuntajan. Se on aika niinku käheä peli. Ja jos sen väärin ole kuullut, niin kyseisellä nupilla on nauhoitettu Children of Bodomin ensimmäistä levyä, sen kitaroita, mutta nyt se on minun. Ja kaksihan niitä pitää olla, koska kaksi on myös kaappia. Paikkana tietenkin tämmönen maaseutu on niinku mitä rauhoittavin. Ei täällä niinku hirveätä trafiikkiä ei oo mihinkään suuntaan ja omalla tavallaan tietenkin tämmönen vähän kaltava pinta, tämmönen vähän haasteellisempi maantieverkosto niinku luo tiettyä painetta siihen, että miten keikkabussilla esimerkiksi peruutetaan tähän, pääseekö se liikkeelle enää sitten kun kamat on lastettu siihen. Näiden asioiden kanssa joudutaan monesti puntaroimaan, että hiekotetaanko vai ei, mutta hyvin on tähän saakka mennyt jo. Traktori menee. Hukutit itsetuntoa, hukutit materiaalla, hukutit pelkoa ja heikkottasi komeo, kaaren hinta saa tavaraa, halutaan tätä ja tätä ja tätä ja tätä ja tätä. Mites se meni toi? Ole. Oho, mitä?